Resurgence. That gas you don't want to breathe. Make your way to safe zone. Drop point set. Proper infill. Fallen allies. Enemy cluster strike. Okay, taas laskeutuu. Over here. Ja toinen. Laittasin yhden tiimin tosta. Just sen. Missä ne? Jes, katso takas. Mä varmaan uskalla enää ottaa mukaan, vai uskallanko? Tuolla on yks kaveri. Tos. Oi, oi, oi. Hyvä. Oli vaippi. Tää ei ehdit. Ai vittu, täys crackki, mut en saanut tapettua. Hyvä. Okei, yks tappo. Tuolla on edelleen. Tuolla menee. Marking target location. Gas is inbound. Marking new safe. Tässä on kavereet. Mummon tällä. Ota. Just nyt on lopputaistelu meneillään. Mä menen yläkertaan. Mä menen katolle. Ihan pieni hetki. Noni. Näet sä niitä? Mä oon katolla. Oikit metriä. Toinen on tässä. Tästä alas vasemmalle heti. Get to the new safe zone. Ei niillä paljon armoria voi. No niin, tulihan se sieltä. Herra jästäs, mikä vitu show. Yrittäjyyden määritelmä.